Olen Evelina Pöyhönen sosiaali- ja terveysministeriössä ja tällä hetkellä vedän siellä ryhmää, joka vastaa aikuisväestön sosiaali- ja terveyspalveluista ja hyvinvoinnin ja terveyden mukaan lukien osallisuuden edistämisestä. Eli hyvin paljon niitä samoja teemoja meillä käsitellään kuin minkä parissa tekin työskentelette. Ja tietenkin meidän sosiaali- ja terveysministeriön näkökulmasta osallisuus on se kaiken perusta, mille ihmisten muu elämä, mukaan lukien työllistyminen, rakentuu. Ja siksi se työ, mitä te teette, on ensiarvoisen tärkeää. Mä aion tässä omassa esityksessäni kertoa vähän tästä tämänhetkisestä ESR-valmistelusta tai ESR-plus-valmistelusta, eli tulevasta rakennerahastokaudesta, mitä siinä tehdään EU-tasolla, mitä siinä tehdään kansallisesti, ja sitten semmoisia alustavia pieniä avauksia, mitä se uusi kausi sitten voisi olla. Ja en siinä mitään hirveän tarkkaa vielä sano, koska mä haluan jättää teille niin kuin pohdittavaksi, että miten te näette, mitä niin kuin seuraavalla kaudella pitäisi tehdä, mitkä ne teidän kokemukset on, koska te teette työtä näiden ihmisten kanssa, te näette, mikä vie asioita eteenpäin ja mikä ei vie asioita eteenpäin. Eli se teidän kokemusten huomioiminen on ensiarvoisen tärkeää. Ja nämä meidän koordinaatiohankkeethan on olemassa sitä varten, että he kokoavat sitten sitä teidän kokemusta yhteen ja tuovat tänne meille ministeriöihin sitten sitä tietoa, että mikä on vaikuttavaa, millä me saadaan niin kuin ihmisten elämäntilanteita parempaan suuntaan, miten me saadaan palvelujärjestelmää vaikuttavammaksi, tehokkaammaksi, miten me saadaan tunnistettua niitä ihmisten tarpeita, miten me saadaan arvioitua, että onko sitä muutosta tapahtunut, millaisia menetelmiä meillä on, mitkä toimii, mitkä ei toimi. Eli me tarvitaan sekä niin kuin ihmisten kanssa tehtävää työtä että sitä rakenteellista työtä. Ja sen takia on tärkeää, että tässä on eri tason toimijoita mukana sekä siellä paikallisesti, alueellisesti että sitten valtakunnallisesti. Eli meitä kaikkia tarvitaan. Ja siksi on hyvin iloinen, että olette täällä näin laajasti tänään paikalla ja yhdessä pohtimassa sitä, mitä nyt tehdään ja mitä siitä viedään sitten tulevalle kaudelle eteenpäin. Mutta tosiaan niin puhun vähän ensin tuosta osallisuudesta osana tätä ESR Plus-asetusta, mitä komissio tällä hetkellä valmistelee, ja sitten vähän Suomen kansallista kannasta ja lopuksi vielä aikataulusta ja niitä näkyviä tulevaan. Ensin tästä osallisuudesta osana ESR Plus-asetusta. Eli tämä sosiaalirahastohan on tärkein rahoitusväline, mikä EUlla on, kun puhutaan ihmisiin investoimista ja tässä sosiaalisen yhteenkuuluvuuden rakentamista. Tämä on osa sitä, että me halutaan, että meillä on sosiaalisesti oikeudenmukainen Eurooppa ja myös kestävästi kilpailukykyinen Eurooppa. Eli jos me haetaan, siis Eurooppahan, EUhan on niin kuin talousyhteenliittymä, missä haetaan eurooppalaista kilpailukykyä, mutta sitä ei voida tehdä sosiaalisten oikeuksien kustannuksella. Me ollaan tässä viime aikojen talouskriisissä nähty sen, että jos niin kuin ajetaan puhtaasti vain makrotaloudellista ajattelua, niin mihin se ihmisten kohdalla johtaa. Ja myös EU on herännyt tähän ja esimerkiksi antanut sitten sosiaalisen pilarin tässä jokin aika sitten. Eli se sosiaalinen dimensio EU:ssa koko ajan tällä hetkellä vahvenee. Myös tosiaan tämän taloustaantuman aikana, mikä meillä tämän komission ja Euroopan parlamentin aikana on vallinnut. Ja jatkossa sen takia, että nämä sosiaalisen pilarin ja ESR Plusan prioriteetit, niin saatetaan entistä paremmin tämän talouspolitiikan ohjausakson puitteissa eteenpäin. Eli siellä on näitä suosituksia, mitä komissio antaa, siellä on maa-analyysejä, missä arvioidaan kunkin jäsenmaan tilannetta. Ja tämä ESR Plus halutaan nyt kytkeä entistä tiiviimmin osaksi tätä kokonaisuutta, eli että se taloudellinen ja sosiaalinen on nykyistä vahvemmin vuoropuhelussa keskenään. Ja tosiaan tämä ESR Plus on sitten yksi konkreettinen väline, millä tätä sosiaalisten oikeuksien pilarien periaatteita käytännössä toteutetaan EU:ssa jatkossa. No, saatatte ihmettä, että mikä tuo plussa tuolla nyt sitten on, kun tähän asti on puhuttu, tai tällä hetkellä puhutaan ESR:stä, niin nyt puhutaan ESR Plussasta. No, se johtuu siitä, että tässä on nyt sitten yhdistetty erilaisia rahastoja. Eli täällä on Euroopan sosiaalirahasto, tämä ESR, mutta sitten on myös nuorisotyöllisyysaloite ja sitten tämä vähävaraisimmille suunnattu eurooppalaisen avurahasto, eli niin sanottu FEADI. Ja tavoitteena tässä on selkiyttää ja yksinkertaistaa näitä eri rahastojen erilaisia sääntöjä.
toimintakäytäntöjä. Ja myös niin kuin lisätä niitä synergiaetuja. Mutta se plussa tosiaan tulee siitä, että se on nyt yhdistetty erilaisia rahastoja yhdeksi yhteiseksi rahastoksi. Tämä ei ole ihan ongelmaton asia, mistä mä sanon muutaman sanan tuossa myöhemmin. No komissio, niin kuin sanoin, valmistelee tätä. Ja tähän on nyt sitten sisältyy 100 miljardia euroa ESR plussalle tästä kokonaismäärärahoista, jotka rakennerahastoihin kuuluu. Ja tämä siis tapahtuu yhteistyössä jäsenvaltioiden kanssa, eli jokainen jäsenvaltio saa tästä oman slottinsa sitten, ja siihen yhdistetään kansallista rahoitusta. Ja mikä on meidän kannalta, teidän kannalta tärkeää, on se, että vähintään 25% tästä määrästä niin komission esityksen mukaan niin pitäisi osoittaa sosiaalista osallisuutta edistäviin toimenpiteisiin. Nythän tällä kaudella se on 20%, eli tätä nyt nostetaan, tai komission esityksen mukaisesti nostettaisiin, ja nimenomaan tällaista sosiaalista ulottuvuutta, sosiaalista pilaria halutaan tukea. Eli yhä enemmän tähän sosiaalisen osallisuuden vahvistamiseen niin rahoitusta olisi tulossa. Ja sitten tämä uusi asia, että vähintään 2% sitten aineellisen puutteen torjuntaan, eli tämä on tämä ex-FEADI, ja tämähän on tätä ruoka-avustusrahaa. Ja tämä niin kuin Suomen näkökulmasta on ongelmallista, ja me ei tästä ehkä, tai ollakaan tästä ihan hirveän tyytyväisiä, mutta sanon siitä muutaman sanan myöhemmin. Sitten tässä on myös NEET-nuoret yhtenä tämmöisenä indikaattorina, että jos se ylittää EUn tämän keskitason, niin on kohdennettava sitten määrärahoista vähintään 10% nuorisotyöllisyyden tukemiseen. Ja sitten nämä muut rahat hallinnoidaan suoraan työllisyyden ja sosiaalisen innovoinnin toimintalohkosta. Kuten näette, niin isoja rahoja pyörii. Ja tosiaan, kuten jo sanoin, niin tämä ESR Plus ja sosiaalisten oikeuksien pilari on nyt tarkoitus yhdistää aikaista tiiviimmin. Eli ne kytketään hyvin vahvasti toisiinsa. Ja täällä ESR Plusalla halutaan viedä tämän pilarin kolmea osa-aluetta eteenpäin, eli yhtäläiset mahdollisuudet ja pääsy työmarkkinoille. Tähän sisältyy osallistavat koulutusjärjestelmät, sitten oikeudenmukaiset työolot ja sosiaalinen suojelu ja osallisuus. Ja tietenkin sidosryhmät on sitten, tässä tulee olla vahvasti mukana, näitä on erilaisia tahoja, mutta ehkä nyt vielä vahvemmin sitten korostetaan noita työmarkkinaosapuolia ja sekä kansalaisyhteiskuntaa luonnollisestikin, ja saadaan näitä tavoitteita vietyä eteenpäin. Tosiaan niin 25% pitäisi tähän sosiaaliseen osallisuuden edistämiseen tässä nyt sitten korvamerkitä. Ja näillä rahoilla tuettaisiin heikoimmassa asemassa olevia ryhmiä. Ja täällä komissio on nimennyt muun muassa työelämän ulkopuolella olevat ja pitkäaikaistyöttömät, lapset, marginalisoituneet yhteisöt, esimerkiksi romanit, ja sitten vähävaraisimmat ja muiden kuin EU-maiden kansalaiset. Mutta näähän toki myös vaihtelee jäsenmaittain, että millaisia ryhmiä kussakin maassa sitten on heikoimmassa asemassa. No toi oli tosiaan komission esitys. No mikä sitten on meidän Suomen kanta? Suomihan käy niin kuin muutkin jäsenmaat komission kanssa neuvotteluja siitä, että miten tämä ehdotus sitten vastaa meidän näkökulmaa ja miten sitä viedään eteenpäin. Valtioneuvosto on tätä käsitellyt ja meidän näkökulma on se, että tällä työllisyyttä, osaamista ja sosiaalista osallisuutta ESR Plusalla voidaan tukea valmiuksia vastata meneillä oleviin yhteiskunnan ja työelämän nopeisiin muutoksiin ja edistää yhdenvertaisuutta ja sukupuolten tasa-arvoa työelämässä. Me myös tuetaan tätä sukupuolitasa-arvoa ja sitten siihen liittyviä erityistoimia. Nähdään ne hyvänä asiana tuolla. Pidetään myös hyvänä komission painotuksia liittyen nuoriin, työmarkkinoilla heikossa asemassa oleviin sekä maahanmuuttajien kotouttamiseen liittyen, että näihin osoitettaisiin tämänhetkistä vahvempaa tukea. Ja tämä kumppanuudet työmarkkinaosapuolien kanssa uudella tavalla ja myös kansalaisjärjestöt, niin se avaus siellä pidetään erittäin hyvänä. Mutta sitten meillä on täällä tämmöinen varauma, eli Suomi suhtautuu varauksellisesti tähän ESR Plus esitettyyn 2% vähimmäismäärää, joka olisi kohdistettaisiin tähän materiaalista puutteesta kärsiville henkilöille. Se on tämä ruoka-apurahoitus, mikä komissiossa aikaisemmin on mennyt maatalousrahaston kautta. Ja meidän siis näkökulma on se, että tämmöinen
tämän tyyppinen rahoitus niin ei sovi meidän hyvinvointiyhteiskunnan rakenteisiin, missä eikä muutenkaan eurooppalaisiin arvoihin, missä jäsenvaltioiden tulisi ensisijaisesti vastata tämmöisiin perusturvaan liittyviin kysymyksiin turvaamalla se ihmisten vähimmäisturva ihan lakisääteisesti. Eli me ei pääse sosiaaliturva ja huoltojärjestelmät, sosiaaliturvajärjestelmät semmoisessa kantissa, että niiden kautta hoituu ihmisten tämä viimesijainen vähimmäisturva. Eli tämä on se varauma, mikä nyt Suomella tällä hetkellä tähän komission ehdotukseen on. No sitten jos puhutaan siitä, että miten tämä valmistelu etenee, näitä pykäliä, tässä siis asetusta valmistellaan, niin tämä hetkellä etenee neuvoston rakennetoimityöryhmässä, missä Suomikin siis on edustettuna. Suomesta tätä koordinoi työ- ja elinkeinoministeriö ja sitten OKM ja me STM:ssä ollaan tässä kimpassa mukana tätä kansallista valmistelua tekemässä. Ja kuten kaikki tiedätte, niin Suomihan on kohta EU-puheenjohtajuusmaa ja se tietenkin vaikuttaa sitten siihen, että miten me tullaan kantojamme puheenjohtajuuden aikana esittämään. Tapanahan siis on, että puheenjohtaja ei voimakkaasti ota kantaa, vaan enemmän on tämmöinen yhteen tuova ja sovitteleva taho siinä. Eli haetaan sitten kompromissia ja neuvoston yhteisyleisnäkemystä. Mutta tavoitteena on, että nämä neuvottelut saataisiin päätökseen Suomen EU-puheenjohtajuuskaudella, eli tämän vuoden aikana. Eli ihan loppusuoralla tässä ollaan. Sitten muutama sana vielä tästä kansallisesta valmistelusta. Tai oikeastaan sen verran, että tämä valmistelu on vasta käynnistynyt. Tämä on ihan alkuvaiheessa ja kuten sanoin, niin siksi on hyvä, että tämä tilaisuus on nyt tässä. Että saadaan teiltä inputtia ja näkemyksiä siitä, että mitä teidän kokemusten perusteella seuraavalla rahastokaudella pitäisi tehdä. Mitkä on semmoisia hyviä kärkiä, mitä nyt ehdottomasti pitäisi viedä eteenpäin. Mikä on semmoinen yhteinen näkemys, mikä toimii, mikä on vaikuttavaa. Mitkä ne painopistealueet pitäisi olla. Mihin sitä rahaa pitäisi kohdentaa, koska rahaa on kuitenkin aina rajallinen määrä. Eli meidän pitäisi niin kuin löytää nyt ne vaikuttavat toimintamallit, vaikuttavat keinot, joilla oikeasti ihmisten osallisuutta lisätään ja on saatu eteenpäin. Ja tästä mä toivon tänään teiltä hyvää ja aktiivista keskustelua. Ja valmistelu on tosiaan aivan alkuvaiheessa, eli nyt on hyvä hetki teillä vaikuttaa. Nyt kannattaa olla aktiivinen. Sitten ihan muutama näkökulma, katson tuossa kelloa, tähän uuteen ohjelmakauteen. Kuten jo tuossa aikaisemmin sanoin, niin en aio tässä niin kuin juntata mitään STM-näkemystä, vaan ehkä tämmöistä vähän niin kuin ajatuksia herättävää teille tämän päivän keskusteluja varten ja varsinkin päivän myöhempää paneelia varten. Eli mitä pitäisi seuraavalla rakennerahastokaudella ja ESR Plus-kaudella tehdä. Mä ehkä nostan tähän nyt aluksi tämmöisen nämä haasteet, mitä meillä osallisuuden osalta on. Ja nämä tiedothan siis perustuu teiltä saatuun tutkittuun tietoon, mitä teidän hankkeessa on löydetty. Eli tässä tarkasteltiin toimintalinja vitosen osallistujia. THL tutki, mikä heidän tilanteensa on. Ja totuushan oli aika karu, eli työelämän ulkopuolella olevilla tämä huono osaisuus kasautuu ja näyttää olevan oletettua jyrkempää. Me kaikki tiedetään tämä todellisuus, eli tämä koettu niukkuus ja tinkiminen ruoasta ja lääkkeistä on jopa 2 kertaa yleisempää kuin muussa väestössä. Tällä porukalla on vahingollista alkoholin käyttöä, psyykkinen kuormittuneisuus, jopa toksisesta stressistä voidaan puhua, alhainen koulutustaso ja tuloköyhyys, nämä kasautuu tietyille porukoille, nimenomaan tietyille yhteiskuntaryhmille, mikä tietenkin meidän yhteiskunnassa, jonka pitäisi olla tasa-arvoinen yhteiskunta, niin ei ole millään tavalla toivottava kehityssuunta ja siihen pitäisi pystyä puuttumaan. Yksinäisyys on jopa noin 3-kertainen kuin väestössä keskimäärin ja me tiedetään, mitä yksinäisyys ihmisille tekee. Se on yksi erittäin vahingoittava tekijä, kun puhutaan siitä, että ihminen pystyisi olemaan osallinen ja kokemaan osallisuutta. Ja sitten äänestysaktiivisuus on myös työelämän ulkopuolella olevilla selvästi pienempää kuin väessä keskimäärin. Jos me katsotaan näitä, niin tässä on jo sellaisia haasteita, mihin meidän pitäisi pystyä tarttumaan nyt ja jatkossa. Eli miten me
tuetaan ihmisiä, miten me muutetaan järjestelmää, rakenteita, että saataisiin näitä asioita vietyä parempaan suuntaan. Ja te olette jo tehneet hyvää työtä ja jatkatte hyvän työn tekemistä siitä, että näitä ratkaisuja löytyy. Niitä on paljon tällä ohjelmakaudella tehty. Ja erittäin tärkeää, että sieltä löydetään ne hyvät ja vaikuttavimmat ratkaisut, joita sitten voidaan jatkokehittää ja viedä eteenpäin seuraavalla kaudella. Eli tämmöinen analysoinnin paikka on nyt erityisen tärkeää. Ja se pystytään löytämään tämän uuden ohjelmakauden valmistelun tueksi ne kärjet, mitä pitää viedä eteenpäin. Me tiedetään, että osallisuutta voidaan edistää lisäämällä yksilöiden tietoja ja taitoja. Ja meillä aika paljon toimintaa keskittyy tähän, mutta sehän ei riitä. Vaan meidän on myös laajemmin vaikutettava sekä yksilöihin että yhteisöihin että yhteiskuntaan siihen, että heikossa asemassa olevat voi vaikuttaa elämäänsä koskeviin päätöksiin ja osallistua tähän yhteiskunnalliseen keskusteluun ja työmarkkinoille. Eli me tarvitaan palvelujärjestelmän, me tarvitaan rakenteiden muuttamista sen yksilötyön lisäksi. Me tarvitaan asenteisiin vaikuttamista. Me tarvitaan sitä, että ihmiset oikeasti on yhdenvertaisia meidän kanssa, myös ne, joiden elämässä kaikki ei ole niin hyvin. Ja tosiaan jatkossa itse näen, että meillä on keskityttävä yksilötasoa laajempiin ratkaisuihin. Ja se on nyt erityisen tärkeää tässä kohden miettiä, että mitä ne laajemmat ratkaisut voisivat olla, jota sitten voidaan eri tasoilla siellä yksilöiden kanssa tehtävässä työssä aina sinne valtakunnallisen tason työhön asti tehdä niin, että mennään samaan suuntaan. Tarvitaan tämmöisiä yhtenäisiä strategisia kokonaisuuksia. Ja sitten mikä on erityisen tärkeää ja mitä on yritetty tällä kaudella jo tehdä ja vielä varmasti vahvemmin seuraavalla kaudella, niin on se, että saataisiin jotenkin arvioitua tätä toimenpiteiden vaikuttavuutta, mikä oikeasti toimii ja mikä ei. Tämähän on todella haasteellista, mutta tähän on nyt tehty työtä ja meillä myös on Kykyviisari tästä hyvänä esimerkkinä, on osallisuusmittari ja Sokra kehittänyt ja muuta. Eli näiden arvioiminen ja miettiminen, miten me saadaan sitä vaikuttavuutta arvioitava systemaattisesti myös seuraavalla kaudella, on erittäin tärkeää. No mitä me sitten tavoitellaan? Mä oon just tullut ministeriöstä miettimässä seuraavaa hallitusohjelmaa ja mitä siellä tällä hetkellä pyörii, niin millä todennäköisesti tulee olemaan yhtymäpintoja myös tähän ESR Plus-ohjelmaan, niin nostan tähän nyt muutaman asian. Meillä ihan varmasti tulee seuraavassa hallitusohjelmassa olemaan tämä työllisyysasteen nostaminen. Tällä nyt päättyneellä hallituskaudella saatiin työllisyysastetta nostettua, mutta meidän ikärakenteen muutos on semmoinen, että sitä on vielä saatava korkeammaksi. Ja voidaan todeta, että nyt on saatu työelämään ne, jotka sinne pääsee. Mutta kuten te kaikki tiedätte, niin meillä on vielä runsaasti ihmisiä työelämän ulkopuolella, vaikeasti työllistettäviä, vammaisia, työelämässä syrjittyjä, jotka sinne ei ole päässeet, jotka tarvitsevat vielä tukea. Ja me tarvitaan meidän rakenteiden työmarkkinoiden muutosta, että he sinne työelämään pääsevät. Niin mitkä ne toimet on, että me saataisiin kaikki myös ne heikossa työmarkkina-asemassa olevat työelämään. Tätä mä toivon, että tänään pohditte, mitä kokemuksia tältä ohjelmakaudelta tästä on, mikä on vaikuttavaa, mikä toimii. No se toinen iso on hyvinvointi- ja terveyserojen kaventaminen ja tähän liittyy eriarvoisuuden vähentäminen. Se porukka, mitä tässä toimintalinjan viidessä on tehty, joka sitä toimintalinjan viides tehdään työtä, niin on just sitä eriarvoisuuden siellä heikossa päässä olevaa. Eli heidän tilannettaan pitäisi pystyä parantamaan. Eli miten me tehokkaimmin ehkäistään ja vähennetään heidän hyvinvointi- ja terveyserojaan suhteessa niin kuin tähän väestöön yleisesti ottaen, ja miten me sitten poistetaan huono-osaisuutta. Mutta sekä tämä ehkäisynäkökulma, että sitten niiden, sen huono-osaisuuden poistaminen. Ja tässä niin kuin pitäisi katsoa tätä laajasti, että ei vain tämmöisiä kapeasti kohdennettua toimia, vaan miten me niin kuin, eri politiikkatoimenpitein ja sitten peruspalveluihin ja muihin tukimuotoihin panostamalla voidaan tätä asiaa viedä eteenpäin. Ja erityisesti niin, että ihmisten oma osallisuus vahvistuu. Sitten meillä on tietenkin yhdenvertaisuuden vahvistaminen, liittyy myös eriarvoisuuden vähentämiseen.
kuinka vähennetään syrjintää ja tuemme yhtäläisiä mahdollisuuksia kaikille. Tämä koskee työelämää, mutta tämä koskee myös yhteiskunnan muita sektoreita. Koska jos olet yhteiskunnasta ulkona, niin et oikein se työelämäänkään pääse. Ja tämä on myös yhteiskunnan kohesion ja turvallisuuden kannalta erittäin tärkeä asia. Ja sitten onko vielä jotain muuta, mikä tässä listassa on, minkä te näette tärkeänä, mikä ehdottomasti pitää olla siellä tulevalla kaudella. Minä jätän nyt teille tähän tämmöiseksi pohdinnan paikaksi tätä päivää varten. Kiitoksia. Oliko nyt nopeita kysymyksiä Eveliinalle? Et nyt olisi mahdollisuus kysyä heti tai sitten voi siellä paneelin aikana. Jaanalla ainakin jo. Jyrkerin Teoppi, Mielenterveyden keskusliitosta, niin voisiko tämä uusi mahdollistaa niin kuin tutkimuksen voimakkaan panostamisen niin, että kun nyt meillä on minusta jo paljon tietoa, että mikä toimii ja mikä ei toimi ja tosi hyviä kokemuksia eri puolelta Suomea, mutta meillä ei ole sitä Suomen mallia, että kun meillä on semmoista akateemista tutkimusta, mikä riittäisi politiikoille tai sen päätöksentekoon, vaan sitten me haetaan niitä malleja maista, joilla on meidän mielestä riittävä tutkimuksellinenkin pätevyys. Voisiko tässä jotenkin panostaa siihen tutkimukseen sillä tavalla, että meillä olisi sitten Suomen malli niin kuin käytettävissä? Oikein hyvä kommentti. Siis ehdottomasti tutkimusta ja kehittämistä pitää yhdistää ja nimenomaan kehittää varsinkin vielä eteenpäin toimintaa, joka perustuu tutkittuun tietoon. Tämähän on se meidän niin kuin näkökulma. Toki ei aina varmasti toimi ihan niin kuin pitäisi, mutta tähän pyritään. Mutta joo, juuri näin. Oliko siellä takana vielä toinen kysymys? Jaana Merenmies, Hyvinvoinnin tilat -hankkeesta. Kiitos selkeästä esityksestä. Mä olisin kysynyt, onko yhteiskunnalliset yritykset ollut keskustelussa yhtenä keinona luoda sitä polkua sieltä työelämän ulkopuolelta ja osattomuudesta sitten sitä työelämää kohti, kun me tiedetään, että edelleenkin se on liian suuri kynnys sieltä hypätä sellaiseen niin kuin avoimille työmarkkinoille. Ja nyt tämä esimerkiksi yhteiskunnallisten yritysten kehitys Suomessa on lähestulkoon pysähtynyt nyt tämän ohjelmakauden aikana, koska sille ei ole ollut rahoitusta ja me ollaan jääty jälkeen monesta muusta EU-maasta ja me ei ole voitu tehdä sen suhteen yhteistyötä, niin miten tämä näkyy keskusteluissa vai näkyykö? Kyllä näkyy keskusteluissa ja tällä hetkellä tätä yhteiskunnallisten yritysten kehittämistä pohditaan sekä STM:ssä että TEMissä. Ja näillä näkymin näyttäisi, että se tulee jollakin tavalla, mutta tosiaan valmistelu on vasta ihan alkuvaiheessa, joten mitään sisältöihin ei voi ottaa kantaa. Mutta tämä yhteiskunnallisessa yrityksessä nousi tässä osatyökykyisille tie työelämään -kärkihankkeessa. Siinä oli tämmöinen selvityshenkilö Tuija Oivo ja Raija Kerätär, jotka ehdottivat tämmöistä yhteiskunnallisten yritysten ohjelmaa, strategiaa, ja sitä nyt sitten jatkotyöstetään virkamiestyönä, mutta toki riippuu tulevasta hallituksesta, että miten tämä etenee. Ja vielä siellä on yksi kysymys, ja Evelinalta mä kysyisin, sä nostit tämän arvioinnin, että hankkeiden pitäisikö, miten olit ajatellut, että hankkeiden tulisi näitä omia vaikutuksia niin kuin arvioida ja systemaattisesti sitten tuoda niitä tuloksia jonkun arviointikehikon kautta, niin tämä on tosi tärkeä minusta. Kiitos. Juha Välillä, Kirkkopalvelut. Nykyisellään hankkeita, kun käsitellään rahoittajan pöydällä, painotetaan kovasti sitä, että pitää olla uutta. Aina pitää löytää niin kuin pyörä uudestaan ja miettiä, mikä on uutta. Tämä tarkoittaa sitä, että monia hyviä hankeideoita kariutuu siihen, että siellä ei ole löydetty sitä uutta. Mutta toisaalta se ohjaa myöskin sitten siihen, että sellaiset, joissa löydetään sitten se uusi pyörä tai löydetään pyörä uudestaan, niin ne hankkeet ei toteutuessaan ei tavoita välttämättä
oikeita ihmisiä. Eli tämmöiset niin kuin uuspyörähankkeet, ne saavat sen rahan, mikä heille on rahoituspäätöksessä myönnetty, kun esittävät kustannuksen. Ja sitten todetaan, että no okei, tämä oli hyvä hanke, mutta ei toteuttanut, eikä tämä kohdannut sitä, niitä tavoitteita. Ja mun esitys, tai siis mä näkisin, että tämä asia pitäisi viedä siihen suuntaan, että pois tällaisesta uusarvotuottamisesta siihen, että hankkeiden tuloksia arvioitaessa se vaikuttaa rahoituspäätöksen, tai siis sen hankkeen kustannusten maksattamiseen. Eli hyvät hankkeet, jotka toteuttaa sitä, mitä heidän pitää tehdä, ne saa rahoituksen. Ja sitten jos ei toteudu, niin sitten se on vähän, että voi voi, oli hyvä, tai oli idea, mutta he ei toteutunut. Tällainen kysymys. Joo, itse asiassa olen ihan samaa mieltä sun kanssa tuosta asiasta, että meidän ei aina tarvitsisi sitä pyörää keksiä uudestaan, koska meillä on jo hyvin paljon hyviä asioita tehty useissa eri hankkeissa ja muutenkin, mitä voisi jatkojalostaa ja kehittää eteenpäin. Ja tämä on varmaan semmoinen, mitä meidän sitten pitää ministeriöiden ja muiden rahoittajien kanssa vähän keskustella, että mikä se meidän linja jatkossa tulisi olemaan, että mihin painotetaan. Että toki uudellakin on paikkansa, mutta se painotus, että kaiken pitäisi aina olla uutta, ne ei tietenkään ole millään tavalla hedelmällinen ja me saattaa just estää sen vaikuttavien toimintamallien vaikka levittämisen, mitä me niin kuin pitäisi pystyä nykyistä enemmän tekemään. Ja sitten tuohon, mitä Anna kysyi, niin siihenkään ei ole valmista vastausta, mutta pidän sitä erittäin tärkeänä ja tätähän nyt meidän hyvät koordinaatiohankkeet ovat jo tehneet ja varmasti teidän kanssa pitää myös pohtia ja myös teidän muiden kanssa, miten te näette sitä, että tämä arviointi, vaikuttavuuden todentaminen pitäisi tehdä. Miten te siellä hankkeessanne kykenette osoittamaan sen, että täällä toiminnalla on vaikuttavuutta, mitä resursseja se ehkä vaatisi ja näin edespäin. Että toivon tästäkin tänään keskustelua, miten se teillä siellä hankkeiden arjessa näkyy ja mitä se ehkä sitten edellyttäisi, jos tämmöiseen tulisi jotain lisätoiveita jatkossa.